Pellaa yöllä pellaa ja tarvitsi veti yhä. Bleen! Hyvä, koska tullaan sen vähän kanssa. Tuolla tullaan. Täällä on lamppu ja palkka. Lihamähkäleipää hengittää, se on elossa. Ne ihan varmasti on elossa. Se on elossa. Pulata, pulata. Älä nyt jää jumessa.
Ai, caramba! Sinä et tule tänne. Uukalla tossa noin. Minä en tule. Ja. Sain turpa. Äsken sain turpa. Hei. Minneks se sitten varastaa se karko? Ahtakaa varastaa varaslahti karko, mutta jäi. Varastaako sun takia? Mitä on varastaa? Mitä on varastaa? No, varas. Eikö sä voi yrittää jotenkin? Sen antajana on nyt tätä. Oho. Joskus leikkarilla on talo. Leikkarin koulu. Pitkö? Tää on valittu tippu. Nyt mä saan tää alut. Justin kävi. Sinne mene.
tuu varten, on kuten sillä silmän on. Tuon. Silmä on valkea, kun lakaa sen eroaa. Aa, näin vai? Tai juu, eli se on... Juu. No niin, joo. Nytpä tiiä, miten vaihtaa tää tyyppi. Kiitu. Näet, koska mä innu. Oho. No huomenta vaikka. Päähän. Eiks tule tänne? Tule takaisin tänne. Takaisin. Läks karka. Läks karka minnekään. Sen mä kannattaa olla kattomassa. Jes. Tää voi olla jos sinne myytäviä tai aseenpappuja, niin kannattaa. Ensimmäinen merkki. Tällä. Oho. Bum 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 bum. Aada minua, älä jätä mua. Älä jätä minua naholaiseksi. Pelkään. Täällä on mörköjä. Tai kummitus. Mörköjä. No semmosia mörköjä, että mörköjä, että ne haluaa tappua me. Mörköjä. Kohta tulee. Eetta. Reisnakkia poliis. Oot povella kerran, niin ammu povella päästä. Reisnakkia poliista päivällä näitä kovaa. Oho. Suoraan päällä se. No, se kaatui. Muet, muet, muet. Täällähän on saanut kiljoa olla tietty kuva, kun mä jättän. Noilla. Kaikista kiljoista enemmän. Täällä on kyllä oli toinenkin kiljo, jossa mä muistan meissä.
haulikko. Mä en puhu paljon. Mä oon niin. Kirjataan nopeammin. Vähänkö seässää pelua? Vähänkö seässää pelua, kun rullalla vähän pyörittää? Counter-Strike. No niin. Counter-Strike vielä on tullut. Counter-Strike ei siihen mennyt pyörittää rullaa jopa. No. Jäi vielä kaikista vaarat. Ei ole mitään vielä, ei ole mitään. Mitä? Hetkinen. Se oli just sieltä. Oho. Voin taapu. No mitä täällä? Jossa oli jotain. Voin taapu. Täällä liita. Ahaa. Sorkkera. Mutta oot. Mutta tämä anna sitten pistoli potkis vähän nyt sen avus. No niin, löysin tuo. Kun mä en oo ikinä pelannu hiirillä ja näppäilössä. Ja kun mä oon pelannu leikkerillä. Ois sitä en oo pelannu koskaan. Leikkerin kolmilla on pelannu ja ohjelmalla kun mä pelannu tai joskus on. Pilaan sitten jatkossa vielä tätä. Mä rupen tänkin pelaamaan sitten ihan ohjaamalla se vähän helpottaa. Tiedä mitä. Oli valkeaa rahaa. Oli kummi. Sen kaksi tarinaa. Heti alussa, mutta mä oon ostanut sitten lisää. Huomenna kannattaa. Kaikki tarinat ja kaikki tyypit saadaan tähän näin. Ai, no se voi hyvä alas se.
Ja vähän tavallaan noin sanoo, menee. Tuli vielä haikkaa sinne. Tuon luos. Jes, koska se pitää laittaa tuolle justi. Ei haittaa mitään, oho. Sain auki. Miten mä sain auki, se meni vähän. Bam! Tum! Se on tämmönen, eli se kuulee nyt kimppodia, mutta haukilla harppailla. Sieltä heppässä. Jänis kokkelis. Jänis kokkelis heppässä. Ai, jänis kuolstuu. Mä lähti zombien. Itkeli sokkelis. Se oli zombieni. Yeah.
tälle näin tum tum. Eikä ollut. Mikä? Bum bum. Karkoon. Bum. Ai, et sinä koske minua. Sinä kanssit ja nyt menee muualle. Joo. Joo. Sä kuulet mitä siihen. Joo. Varo. Nyt se käy. Nää minulla voi olla mätkin. Onko? Ai ei ei tarvitse. Mennä. Tää kautta.
Mikir. Ah. Aku ada sobat ya. Lalu tu. Tempat paling ramai. Tempat yang bila step itu tu jadi mari ni kiri on the line. Aivan asti, koska tuo on vaarallista. Ehkä yhdellä tavalla voisi olla. Se on päällä, mutta se ei ole päällä, niin... Miten tuo voi selvitä tuota? Sinä mä kovasti et tule kuule minua löy. Mä kovasti löysin tarvi. Ah, siellä on väleet. Läpästi tahoilla vaan homma. Ahaa.
Yes, se oli siinä. Sitten vähän pitemmällä päin, ei vielä tässä alussa päin, ei toisessa jaksossa, vaan seuraavassa. Ei se vielä seuraavassa, vaan oliko se kolmannessa vai neljännessä. Muistaaks se? Sen muista ainakin jossain niissä, kun... Ainakin sen tarkalleen, että se kuoli.
mistä tiiä. Tiiä, onko se sitä peliä pelannut? Mä oon tätä kyseistä peliä pelannut, niin mä tiedän sen. Siitä mä liian. Mä oon pelannut tää Resident Evil Revelation. Mä oon pelannut tää Revelation 2. Mä oon pelannut Revelation 1. Mulla on Revelation 1 ollut leikka kolmosella ja sitten Resident Evil 5 ja 6. Ja sitten nelon. Mun pelaan nelon. Mä pelaan ootas. Mä oon pelannut Revelation. Pistää, se on ei ole näille. Näille kannattaa välittää. Esimerkiksi jos välität näitä, niin se on yksi. Se on täynnä. Sitten kolme, yksi. 3, 3, 3, 1, 1, 1, 3, 1, 1, 3, 1 ja 3. En minä ole sokeja. En ole vielä sokeja. Jos mä pari sokeja, niin sitten mä oon mitä. Tullaan näytti väli. On täällä muita. Tää nää, ne on hetki. Täällä on nää.
tää on... Täällä taisi olla nettipelin tämä juttu. Tää on sit tää... Tää on se tuonne hankamakari. Koska se on eri. Koska viittavuus jättää olisi. Mulla on yhtään. Koska viittavuus on mulla on yhteistä. Näin ei voi ostaa. Tulee voi ostaa. Mutta aivan on paljon rahaa, toi vaikka. Se on moi moi. Moi! Ah, hei hei.